merkitsee, kun Dääli putosi tuosta vauhdista. Niin, Däälin sijalukuhan on kuitenkin joka tapauksessa vielä tällä hetkellä niin parempi kuin mitä se on tässä. Eli se on kaiken aikaa pikkusen noussut. Se on 8. ja 6. ja nyt jo taas sitten tällä kohtaa 5. Aivan. Krister Maibäck häviää Hauta-aholle, häviää Hartoselle. Siis Smirnovin 1.21.30 kärkiaika. Botvinov tuli siinä samassa leikissä maaliin, on kakkosena, 56 sekuntia jäljessä. 1.22.26. Sitten Thomas Alsgaard minuutin jäljessä, Smirnovia kolmantena. Siinä on pelin henki, kun siellä Krister Maibäck ponnistelee. Viime vuoden pronssimies olympiakisoista, tosin silloin viestissä kävi vähän huonosti, siinä osuudella hän simahti ja se oli tietysti miehelle aikamoisen paha pettymys. Missä on Marco Albarello, luultavasti väistynyt syrjään, hän ei ole pitkään aikaan näkynyt meidän listoillamme. Suomalaista Hauta-aho on nyt maaliin tulleista 8, Hartonen 9, mutta tässä tietysti putoaa vielä aika monta sijaa. Vegard Ulvangin näimme jossakin kohdassa, mutta hän ei ollut enää kärkiryhmässä, joten kellot ehkä Balaniin on syytä käynnistää. Balanilla on Smirnoviin aikaa 1 minuutti nyt. Smirnov oli Baladia edellä 27 sekuntia siinä vaiheessa, kun miehet edellisen kerran täällä kävivät. Tässä tulee Badamsin, joka ei ole tänään ollut myöskään parhaimmillaan, putoaa aika rajusti kärjestä. Ja taustalla näette Mika Myllylän, joka oli jo edessä pisteessä aika lailla reippaasti jäljessä. Luulisin, että Smirnov on vähän Baladia jättänyt tässä osuudella, koska aika menee umpeen 15 sekunnin kuluttua tässä kuitenkin Mika Myllylä. Mutta miten käy sitten Korunkan kanssa? Korunka tulee varmasti myös erittäin tiukasti siellä mäessä ja nyt on tuossa Balan näkyvissä. Smirnovin aika menee umpeen nyt ja 27 sekuntia oli edellisellä kerralla eroa. Smirnov on hieman lisännyt sitä, mutta minä taidan pistää kyllä kellon käyntiin jo Václav Korunkalle, joka on niin ikään kohta lähestymässä ja hänellä oli siis Smirnovin parikymmentä sekuntia, ei riitä. Kyllä Smirnov on kakkonen tänään, mutta tässä Balan taistelee sitten Botvinovia vastaan ja ehtii Botvinovin ajan alle toki. Kyllä se näköjään luistelun erikoismiehelläkin on pikkusen haettu. Ei tuo vasen syksi enää niin aivan sanottaisiko oppikirjamaiseen asentoon tuohon allettuun, mutta tietysti tässä aivan loppusuoralle niin se on merkitystä pääasiaan, että pääsee mahdollisimman kovalla rytmillä maan. Jälkimmäinen tai keskimmäinen näistä miehistä on siis Václav Korunka, joka ottaa tässä kakkospaikan nyt 1.21.56,4, eli hän voitti 10 sekunnilla Balandin. Ja nythän seuraava jännityskohde on tietysti Torni Mugren. Siitäkin huolimatta, että täällä vielä tulee kovia miehiä. Tässä Gianfranco Polvara. Polvarahan on kiristänyt loppua kohti myös aika huimasti. Ja hän saattaa ehtiä jopa, niin, tulee tässä tosi tiukkaa tahtia. Eli Gianfranco Polvara. Balandin ajan alittaa näin. 1.21.58. Eli uhkasi todella kovasti myös Korunkaa. Oli vähällä saada Korunkan kiinni. Eli Polvara tuli aika kovasti, 4 sekuntia oli edessä kohdassa eroa ja pari sekuntia sitä jäi, kun Silvio Fauner on niin ikään lähestymässä. Ei häviä hirvittävästi Smirnoville, hänkään uhkailee kyllä kovasti sitten siellä seuraavilla sijoilla taistelevia miehiä. Tässä näette, että hänellä on vielä jopa Smirreen aikaa puoli minuuttia, mutta siihen ei toki ehdi kyllä millään. Fauner on kehittänyt aika kovan tahdin. Hän oli Smirnovia jäljessä sentään 44 sekuntia silloin, kun lähdettiin tälle lenkille. Ja Torni Mugren on sitten hänen jälkeensä tietysti jo näkyvissä. Joten
siinähän sitä sitten riittää jännitettävää, kun Torni Mugreen tulee ilman muuta, tulee ylivoimaisesti parhaiten. Mugreen tulee ja ottaa kärkipaikan, se on jo tässä vaiheessa selvä asia. Faunerillakin on vielä aikaa parantaa sijoitustaan, mutta ei taida ehtiä. Tässä nimittäin katseet jo kohdistuvat sitten kohta tuonne Mugreeniinkin. Tässä kuitenkin Fauner taistelee Korukan kanssa. Jos häviää Korunkalle, niin sitten saattaa hävitä kyllä Polvarallekin ja näin taitaa käydä juuri niukin naukin. Mutta Baladin edelle menevät, tai meneepäs hauskasti ja tiukalle. Noin, neljänneksi. Ja sitten tulee jo Torni Mugreen. Tulee päivän ylivoimainen ykkönen. Torni Mugreen on päivän voittaja. Ei hädän päivää. Parikymmentä sekuntia jää vielä tallelle ja tähteeksi. Torni Mugreen ykkönen. 1.21. 14,2. Torni Mugreen. Ei sitä eroa hirvittävästi jäänyt, mutta 16 sekuntiakin on tietyllä tavalla aika paljon. On se siinä vaiheessa, kun pääsee takaa hiihtämään, kun kuulee toisen väliäjät ja saa niiden mukaan pikkusen elää, niin silloin on vara tosiaan, jos Alamäen mutka saattaa pikkusen vielä varman päälle. Dääli maalissa 7. tasan minuutti kärkeen 1.22.14. Yllättävän paljon siinä sitten putosi saman tien, kun putoamaan lähti. Tässä kuitenkin voittaja Torni Mugreen, joka on tietysti hiihtoonsa ihan tyytyväinen varmastikin. En minä epäile, etteikö hän olisi ihan kelpo lailla hiihtänyt. Jari Räsänen siinä tuli samassa satsissa maaliin 1.28. Tienoille painui kuitenkin loppuaika, eli Jari Räsänen oli kyllä aika lailla puhki. Ja tässä lopputulokset, siis kärjen osaltahan tämä ei enää mihinkään muutu. Missä ovat suomalaiset? Hauta-aho on 15, Hartonen 16. Ja ei siihen sitten enää